No niin, täällä ollaan taas. Ja tänään aion kylvää selleriä. Selleriä mulla on kuivatettuna. Kuivattaminen on siitä aivan huippu, että se ei vie tilaa pakastimesta. Ja siis mä oon kuivattanut lähinnä siis lehdet. No, näkeeköhän tästä nyt? Lehdet on kuivattanut, koska ne on tosi ohuet ja nehän kuivuu helposti. Niin tuommoisessa hedelmäkuivurissa niin helposti saa lehdet kuivatettua. Sitten olen kyllä pistänyt näitä varsia pakastimeen. Niin kuin tuossa näkee, että on varsia ja sitten myös lehtiä. Että mä käytän näitä kaikkiin smoothieihin ja sitten tietysti ruoanlaittoon, jos haluaa ruoanlaittaa, mutta se kuivatettu sopii aika hyvin keittoihin ja semmoiseen. Mutta tämä pakastettu, niin sitä mä haluan käyttää smoothien. Ja tämähän on hyvä tämmönen ketovihannes, kun on maininnut, että mulla on tää ketoruokavalio, niin mä käytän näitä sitten smoothien. Ja vihersmoothiet ja myös muut smoothiet, missä on marjoja ja sellaista. Ja se syy siihen, että nyt jos katsoo näitä paketteja, mitä mulla tässä on, sellerin siemeniä, niin näissä sanotaan, että voisi kylvää helmikuun puolesta välistä maaliskuun loppuun asti. Ja mulla on tällainen pieni puutarhapäiväkirja. Ja tänne mä laitan kaikki, mitä mä kylvän. Ja kirjoitan siihen, että mitä mä oon kylvänyt, milloin mä oon kylvänyt, milloin se on itänyt, milloin mä oon laittanut sen ulos. Ja sitten myös, että minkälainen se sato on ollut. Totuuden nimissä niin täytyy kyllä myöntää, että se sato-osuus yleensä unohtuu multa laittaa, koska on niin paljon hommia silloin, kun tulee satoa. Mutta anyway, niin mä katoin täältä, että viime vuonna niin mä olin kylvänyt sellerit helmikuussa. Ja kaikki hyvin. Siltä osin mulla tuli hienot sellerit, mutta niin kuin tästä nyt ehkä voi nähdä, niin ne ei ole hirveän paksuja nämä sellerit. Mä otan täältä jonkun. Ne ei ole mitään valtavan kokoisia nämä varret. Ja mä haluaisin, että ne olisi vähän isompia. Niin siitä syystä mä haluan kylvää vähän aikaisemmin. Haluan kylvää vähän aikaisemmin tänä vuonna. Ja ne, mitä mulla oli viime vuonna, oli tämmönen Golden Self-Blanching 2. Niin sehän voi olla myös, että se oli tää lajike, joka ei kasva hirveän isoksi. Mut nyt mulla on tämmönen Tall Utah. Niin ehkä tästä kasvaa isompi. Mutta mä käytän myös noita vanhoja siemeniä. Täällä takana näissä Tall Utah, täällä lukee, että itävyys on oliko se 94%. Eli mä luulen, että nämä kaikki itää. Todennäköisesti jokainen siemen itää. Mutta sitten taas näissä luki 70%. Ja sitten nämä on mennyt vanhaksi. Niin kuin tuolla lukee, että parasta ennen syyskuu 2024. Nythän ne kasvoi vallan hyvin vielä viimekin vuonna 2025. Mutta todennäköisesti itävyys on huonompi. Niin mä ajattelin, että näitä mä pistän sitten vähän useampi per ruukku. Että varmasti saan sitten kans selleriä. Nyt koska nämä sellerit tulee olemaan aika pitkään esikasvatuksessa, niin mä oon laittanut tänne näiden ruukkujen, tuo on rikki, niin siksi mä en laita siihen mitään, mutta mä oon laittanut tänne ruukkujen pohjalle nyt ihan siis puutarhamultaa, jossa on vähän enemmän ravinteita kuin tuossa kylvömullassa. Ja se on ihan siis sen takia, että kun ne on niin pitkään näissä ruukuissa, niin mä haluan, että niillä on jonkun verran ravinteita, että ne jaksaa. Sittenhän tietysti mä tuon myös lannoittamaan niitä myöhemmin sitten, kun ne tarvii sitä. Mutta
että ei tarvitse ihan heti ruveta lannottaa, niin sen takia mä laitan vähän tätä puutarhamultaa tänne pohjalle. Ja sitten tähän päälle laitetaan sitä kylvömultaa. Tää nyt on vähän tämmöistä säätämistä, että ihan hyvin voisi laittaa pelkkää kylvömultaa, jos haluaa. Kato minkälainen iso puupalikka tuolla. Mutta haluan käyttää vähän myös tosiaan sitä puutarhamultaa antamaan tänne lisää ravinteita valmiiksi. Mutta kylvömulta on hyvä olla tässä pinnassa, koska se on tarkoitettu tämmöiseen kylvämiseen. Ja sopii siis paremmin sitten siemenille. Ja koska sellerin siemenet on pikkuriikkisen pieniä, niin se on oikeasti tärkeää, että se multa on sellaista sopivaa. Ja siis varsinkin, että se multa on aika hienojakoista, mikä tulee tähän pintaan, just koska ne siemenet on niin hirveän pieniä. Eli ei tommosia isoja puupalikoita, mitä mulla tuossa äsken oli. Näin. Pitäisi päättää, tai pitäisi ehkä katsoa ensin, että kuinka paljon näitä on jäljellä, näitä viimevuotisia. Ja sitten päättää, että kuinka moneen ruukkuun mä pistän näitä uusia ja kuinka moneen näitä vanhoja. Mulla oli viime vuonna 35 selleritainta. Ja se oli ihan, sanoisiko sopiva. Sitten kesän aikana mä pystyin sieltä, siis täältä ulkoreunasta voi niinku taittaa näitä varsia irti ja sitten käyttää niitä kesän aikana. Ja sitten se jatkaa kasvamista vaan se taimi. Niin ei tarvitse koko tainta leikata pois. Tai voi myös leikata koko taimen. Ja sitten sieltä kyllä kasvaa uusi, jos niinku jättää sen alaosan sinne. Leikkaa poikki, mutta mä en halunnut tehdä niin. No niin, pitää nyt vaan sitten ruveta katsomaan, että kuinka paljon näitä on. Näitä on kyllä vielä ihan runsaasti. Nämä lehtisellerin siemenet, nyt mä muistelisin, että se kyllä on niin, että ne ihan haluaa valoa itääkseen. Juu. Eli nämä pistetään ihan pintaan, mutta nyt pitää ottaa suihkepullo ensin ja vähän kostuttaa tuota pintaa. Ups, nyt. Noita ei tarvitse vielä kastella. Ja nyt mä siis tosiaan kastelen, ehkä tuota, nyt mä kastelen tämän pinnan ennen kun laitan siemenet sinne. Se johtuu just siitä, että ne on niin tosi pienet nämä siemenet. Nyt laittaa välillä takaisin pussiinkin. Mullahan on tässä tämmöisiä kuuden taimen tämmöisiä nippuja, niin 1, 2, 3. Tuossa olisi niin kuin 18 ja tuossa olisi 12. Ja tässä mulla nyt on sitten 7. Ehkä mä laitan 18 ja 17. Eikö se ole hyvä jako? Tuossa näkee niin kuin aika monta, siinä tulee heti niin kuin nippu. No, katsotaan sitten, kun ne lähtee itämään, että montako sieltä itää. Sittenhän niitä voi napsia pois, jos sieltä tulee liikaa. Kyllä ihan hyvin voi jättää niin kuin 2-3kin tainta samaan ruukkuun, ettei se mitään haittaa. Mulla on ollut kyllä. Tai sitten voi tietysti siirtää omaan ruukkuun, jos kauhean monta tulee, niin siirtää jokaisen taimen omaan ruukkuun, niin sitten niitä on vielä enemmän. Niitähän voi antaa kaverille.
tosi paljon siemeniä. Tässä pussissa lukee, että noin 490 kipaletta. Mutta näissä oli hyvä itävyys. Ja vaikka nyt ollaan 2 viikkoa menty yli sen parasta ennen päiväyksen, niin en usko, että nyt ihan hirveän paljon huonompi itävyys vieläkään. Niin koitetaanpas nyt tästä sitten saada tuonne ruukkuihin mahdollisimman vähän per ruukku. Eli jos mä yritän 1 tai 2 siementä. Näin. Nyt tietenkään mähän en tule muistamaan enää viikon päästä, että mitä mä oon kylvänyt mihinkin. Niin tästä syystä suosittelen lämpimästi lappuja. Ja mä teen lappuja joko vanhoista jogurttipurkeista tai maitopurkeista tai melkein mistä vaan, mikä on ilmasta ja jota saa helposti käsiinsä ja jota on muutenkin kotona, niin ei tarvitse tehdä asioita vaikeaksi. Mä vaan kirjoitan näihin lappuihin. Nyt mä aion laittaa 1 lapun vaan niin kuin siihen johonkin niin, että mä tiedän, että kaikki mitkä on tässä on nyt sitten sitä. Ja mä vaan että selleri, tall, Utah. Tää on tämmönen siis jogurttipurkista leikattu ja sitten mulla on tarra siinä. Siihen ei pakko laittaa tarraakaan, mutta mulla oli nyt viimevuotinen tarra siinä valmiiksi, niin pistän sen sinne, että tiedän mitä mulla siellä on. Ja sitten tässä oli se selleri, mikä Golden Self Blanching. Eihän sitä tarvitse koko nimeä kirjoittaa vaan sen verran, että itse tietää, että mistä on kyse. Pistetään se tähän. Ja tähän mä pistän tämän saman Self Blanching selleri. Näin. Eli nyt mulla on ne tässä. Tässä on Self Blanching. Tässä on Self Blanching ja tässä on sitten Tall Utah. Elikkäs nyt tietysti vielä vois ihan koska on niin kivaa, niin pikkasen vielä kostutan, että ne tarttuu hyvin tuohon pintaan. Ja tähän nyt voi tosiaan sitten laittaa päälle jonkun muovin tai jonkun lasilevyn tai muovilevyn tai jotakin. Mutta nämä pitää nyt saada valoon. No niin, täällä valo odottaa jo. Täällä on jo ruukkutomaatit tulossa. Ainakin osa. Ihan kaikki ei ole vielä itänyt. Mä oon laittanut uusia siemeniä joihinkin, koska ne ei kaikki itänyt. Niin tää on nyt varmaan sitä seuraavaa satsia, minkä mä pistin siis vähän myöhemmin. Tuossa näkyy jo, että alkaa tulemaan oikein tämmönen aito lehti. Se on hienoa. Mutta nyt pitäisi sitten tehdä tilaa tähän pöydälle vähän, että saadaan nämä kaikki mahtumaan. Näin. Vähän tämmöistä taimitetristä, kun yrittää saada nämä kaikki mahtumaan. Jep, niin nyt tässä on sellerit päässyt lampun alle. Nämä on vähän alempana täällä, mutta eiköhän ne silti lähde. Ja jos sä oot kattonut sen videon, kun mä kylvin nämä tomaatit, niin sä ehkä muistat, että mä pistin ne lämpimään paikkaan itämään, koska tomaatit haluaa olla reilusti yli 20 astetta. Ja tässä mulla on aika viileä. Sanoisin, että alle 20. Niin se ei sitten taas selleriä haittaa, koska selleri ihan mielellään lähtee kasvamaan tämmöisessä vähän viileämmässäkin lämpötilassa, kunhan nyt on yli 15 astetta. Ja se tässä kyllä on. Mä luulen, että seuraavaksi mä
aionkin kylvää joko sipulia tai sitten chilejä. Tämä chili ei näytä siltä, että se olisi nyt mitenkään hyvin selvinnyt tästä talvehtimisesta, mutta sitten taas tämä näyttää aika lupaavalta, että ellei se nyt tässä kevään aikana enää kuole, niin sitten tästä voi lähteä oikein hyvin tulemaan vähän isompikin taimi tulevalle kesälle. Täällä on toinen tässä tämän pelargonian alla, mutta se näyttää vähän huonolta, mutta jää nähtäväksi. Nyt sitten vielä merkkaamaan tuonne vihkoon, että nyt on sellerit lampun alla. Niin, ja nythän mulla meinasi unohtua tämä kosteuden ylläpitäminen tämmöisen levyn avulla. Nyt tää ei hirveästi auta, koska tässä laatikossa on reijät. Mutta se nyt vähän auttaa. Ja tähän mun varmaan pitää laittaa nyt muovikelmua vaan, koska mä en voi laittaa mitään levyä tähän, kun se peittäisi nämä kaikki. Kyllä se menee ilmankin, mutta sitten pitää vaan muistaa pitää kosteana tää, koska nämä on tosiaan niin pieniä nuo siemenet, niin kuin tuossa, että ne oikeasti sitten ei kuivu välillä. Se on se, mikä on tärkeää. Noin, sittenhän tässä aina näitä siivoushommiakin, mutta nyt merkataan tänne. Mä oon jo kirjoittanut tänne, että mitä mä kylvän. Niin nyt mä sitten vaan merkkaan tämän päivämäärän. Mikä päivämäärä tänään on? Joo, nyt mä muistan. Eli tammikuuta eletään. Ja sitten on kiva katsoa, että kuinka kauan siinä menee. Mä voisin tsekkaa nyt, että minkä verran siinä meni aikaa viime vuonna kylvöstä. Siinä meni 6 päivää. Viime vuonna meni 6 päivää kylvöstä siihen, että taimet nousi esiin. Elikkäs varmaan viikon sisällä niin pitäisi näkyä mun pikkusellerit. Ja sitten mä toivon, että mulla on ensi kesänä isommat sellerit kuin mitä tänä vuonna. Siihen vaikuttaa myös toki kastelu ja vaikka mikä, mutta nyt mä haluan kokeilla näin. Ja toinen, mitä mä haluan kylvää aikaisemmin kuin viime vuonna, on keltaiset sipulit, koska mun viimevuotiset oli ihan säälittävän pieniä, mä näytän sitten, kun mä niitä kylvän. Mutta jes, ei muuta kuin selleriä kehiin, sehän on aivan ihana vihannes. Mä en ennen nuorena hirveästi piitannut selleristä, koska mä en ollut vaan oppinut sitä syömään. Mutta nyt mä nautin siitä, sitä voi syödä ihan vaan, kun käyskentelee puutarhassa, ja sitä voi syödä smoothiessa, ja sitä voi syödä salaatissa, ja sitä voi syödä keitettynä, kypsennettynä ruoassa. Eli se on ihana. Ja siinä ei ole paljon hiilareita, jos välität siitä asiasta. Jes, mutta nähdään pian, koska nyt saa kylvää oikein sydämen kyllyydestä oikein putkeen.